eilisessä videossa maisteltiin Suomenlinnan Panimon Lidli Pilsneria. Tänään pistetään päälle samaisen konseptin Lidli Laageri. Eli 5-pinnanen laageri, jonka on toteuttanut Suomenlinnan Panima. Tässä myöskin Magnum ja Sage humalat kyseessä. Oli tuossa Pilsnerissä. Suomalainen ruis ja saksalainen Hellertau Blanc humala kohtaavat Elbejoen varrella Lidlin Suomen juhlavuoden kunniaksi. Lidlhän on ollut Suomessa nyt 20 vuotta. Kevyesti kuivahumaloitu, suodattamaton, vaalean, kultainen, hedelmäinen ja kevyen mausteinen olut. Ja puhutaan erikoiserästä. Sellainen mainospuhe täällä. Suomenlinnan panimo tietysti hyvin, hyvin mahtava pienpanimo. Suomenlinnassa, Helsingissä. Erittäin mahtavaa raikkautta tuoksussa. Kevyen hedelmäisiä vivahteita. Näytän suoraan maista. Makutuntuma. Pikkasen makeahko. Kevyt. Vähän sellainen karamellimainen. Kevyttä hedelmää. Kyllä sen laageriksi tunnistaa. Kyllä sieltä löytyy semmosia laagerin peruspiirteitä. Kitkeryys on hyvin hallittua. Makeus peittää sitä. Makeus on vähän sellaista vaniljamaista. Hellertau Blanc humala. Täällä kuitenkin lukee niin kuin humala lajikkeina Magnum ja Sage. Täällä puhutaan Hellertau Blanc. No. Kyllä täällä on siis semmoista raikkautta myös näissä humalalajikkeissa. Ei mun mielestä mikään järin erikoinen laageri. No, ehkä pyrkii enempään tai suurempaan, mitä pystyy lopulta tarjoamaan. Hyvä vai huono? No hei, pitäähän niitä pyrkimyksiä olla. Moni asia tässä maailmassa on pyrkinyt isompaan ja isompaan ja isompaan. Ja lopulta tulee tuomio ja
pyrkimykset loppuu siihen. Se on. Tutkikaa historiaa, katsokaa mihin jengi on pyrkinyt ja miten niille on käynyt. Miten monta kertaa on yritetty pysäyttää nämä isot pyrkimykset. Nyt me ollaan taas samojen asioiden äärellä. Miten tämä taas meni tämä keskustelu tähän? Se on. Jos tulee ajatus, ja silloin se seurataan. Oliko Hitler paha mies? No joo. Vai yrittikö Hitler taistella jotain vastaan, mitä tällä hetkellä myös osa maailmasta yrittää taistella? Mitä vastaan yrittää taistella? Asia jakaa mielipiteitä ja tietysti. Jotta voi muodostaa mielipiteen, niin täytyy mielellään tietää hyvin monta kulmaa asiasta ja sitten arvioida niitä ja tehdä siitä se sellainen lopullinen johtopäätös. Tutkikaa kasareita ja yhdistelkää niitä asioita. Yhdistelkää niitä. No, natsi-Saksaan ja yhdistelkää niitä tämänhetkiseen Venäjään ja pankkimafiaan ja kyllä te tiedätte. World Economy Forum ja Klaus Schwab. Kuka tätä palettia pyörittää? Ymmärtäkää se, että niin kun se mitä meille syötetään, niin kuka omistaa sen osan korporaatioista esimerkiksi, mitkä syöttää tätä tietoa? Kuka omistaa median? Jos mä omistan median ja mä haluan syöttää jengille jotain asiaa, onko se totuus? Vai onko se lähinnä vaan se, mitä mä haluan syöttää? Että jokaisen itse hyvä mieli. Mikä on media? No vittu, media on mielenhallinta-operaatio. MK-Ultra. Itse salaliittoja puhut. Onko se salaliittoteoria? Vai onko se mielipide? Onko se muodostettu mielipide? Johtopäätös. Mitä ero on teorialla ja johtopäätöksellä? No miettikää näitä asioita. Kattokaa mitä täällä tapahtuu täällä maailmassa. Tulkaa sitten kertomaan. Oliko tää liian vanhia ja Suomenlinnan painoa? Mä sanoisin 3-. Mennään sillä. 3- on oikein hyvä arvosana tällä. Siinä meni. Ja suoraan